Morjesta vaan kaikille, tervetuloa World of Tanksin pariin. Tällä kertaa mennään sitten tälle tier 8 saksalaisella hevillä, eli Tiger 2. Redshire, mappi taas. Ja todella hyvä matchmakingi kyllä tullut, että niinku ainoastaan 6 kappaletta. Tier 8, loput 7 ja 6. Niin periaatteessa voisi sanoa, että Tiger 2 kyllä tässä tämmöisen matchmakingilla on kyllä todella kova, että sillä on sinänsä ihan ok rate of fire, ja sitten tuo armoria on edessä sen verran, että toi tier 6 hyvin hyvin vaikeasti pääsee lävitte. Tier 7 alkaa olla jo sen verran penetraatiot, jotka pääsevät hyvin läpi. Mutta sitten tier 8 on jo sen verran, että niissä ne pääsee aika helposti. Elikkä mitä pienempi sen parempi, Tiger 2 sanoo. Mutta anyways, elikkä vihollisilla on 1 vähemmän hevejä, niin varsinkin nyt, kun meillä menee pari mediumia tänne hevinurkkauksina, niin aika suurella todennäköisyydellä tullaan voittamaan tää puoli. Aika nopsahkoa. Mutta katsotaan, miten käy lopputulos. MT25 normaalissa scouttipaikassa. Ja se nähtävästi meni MT25 edestä, tai en ihan tarkkaan nähnyt oikein. Näytti vähän, että se olisi mennyt edestä. Voi olla, että taisi jäädä vähän lyhyeksi taas. Mutta meidän täytyy kumminkin jatkaa matkaa tuonne eteenpäin, että jos me jäädään tähän nysväämään näin, niin joku noista scouteista, tai jos joku siellä lähempänä on, niin pystyy meidät spottaamaan, niin sitä tulee aikamoista kipua sitten kylkeen tuossa tilanteessa. Vihollisella myöskin on sinänsä aika vähän hyvin armuroituja vehkeitä, eli että jos me päästään vaan tänne Liberteen kanssa hyvään asemaan, niin me pystytään aika hyvin sitten puskemaan ne sieltä pois. FCM 50-tonninen on nyt semmonen tapaus, että sillä ei ole armoria, mutta se on niin nopea, että se pääsee kyllä sitten meidän, no, ainakin karkuun, jos ei muuta. Mut siellä toi T29kin sanoi, että D1 FCM on, ja mä en oikein tiedä, minkä takia mä tänne menin ensimmäisenä heti. Taisin nähdä tuota T37 jo tuolla. Noin niin, ajattelin, että ei tänne ketään oo tullu, kun se pääsy tonne elossa. Noin, helposti. Mut siellä, kuten huomattiinkin, niin se oli totta, ja sitten siellä T34 yrittää puolustaa vihollisten baseä olemalla tuolla cooldownissa, mutta sillä on se weak spot siinä turretin päällä, jos ei se saa sitä kuin hyvin piilotettua tai sitten huono on, niin ne on niin, siinä pääsee aika hyvin läpi. Ja tässä näkee taas, että tuolla E1 ja F1 on suurin osa vihollisista ja meillä on siellä ainoastaan tällä hetkellä OI ja sitten pari muuta tuossa keskellä mappia, niin OI pidättelee meidän selustaa, kun on hyvin siellä. KV2 tekee hyvin suuren virheen, en tiedä mitä hän yritti, yrittikö saada vai yhtä iskua sisälle, että saa jotain edes tehtyä. En tiedä. Ja mä itsekin tässä tilanteessa ajattelin mennä pikkasen liian aggressiivisesti tänne kohti, kun tässä näkee, että tuolta sivusta pystyttäisiin ampumaan kylkeeni. Ja varmasti jotkut tietää sen tyypillisen tilanteen tämmöisessä näin, että kylkeen kun ammutaan saksalaista, niin sieltä menee aina yhdellä iskulla tai toisella iskulla ammurekki rikki, taikka sitten syttyy tulee, jos moottoriin ampuu. Mutta vielä ei ole kukaan ampunut meikäläistä näin, niin se on pikkasen omituista sinänsä. Tässä nyt tämän jonkin patchin aikana, tai jälkeen, niin aiemmin, mutta mitä se nyt on? Onko se patchi vai pari sitten näin, niin Tiger 2 sai todella hyvän tarkkuusbuffin. Joten se taitaa olla tällä hetkellä, onko se peräti pelin tarkin tier 8 heavy. Korjakkaa jos on väärässä, mutta se on todella tarkka tällä hetkellä. Karnovi taitaa olla myöskin yhtä tarkka, takaa onko se pikkasen tarkempi. No, ei sillä väliä. Se on ihan hyvä buffi tullut Tiger 2, kun sillä se on oikeastikin supportti kautta sniperitäkki. Vaikka sitä luulisi, että se olisi niinku brawleri, mutta se on IS-3 hommaa se. Mutta viholliset on tällä hetkellä ainoastaan tuo yhdessä läjässä, että ne ei ole päässyt sieltä yhtään mihinkään. Ne on jopa saanut tapettua meidän OI, mutta oikeastaan se on ollut siinä sitten. Ja meiltä tulee hirmuinen kasa rautaa sitten niitä kohti tässä näin. Mitä siellä on paikan päällä? Super Pershing 29 T44 FCM. Ja periaatteessa niillä ei oo muuta kuin toi Super Pershingi, jolla on hyvä armorointi. Ihan vaan sillä, että T29, vaikka sillä on suht koht hyvä etupanssarointi,
Mutta tuolla kun se on, tommosessa paikkaa, niin se ei pysty oikein hyvin käyttämään sen mantlettia varsinkin, että se saa itsensä hulldowniin. Mutta kun me päästään täältä niin kuin NS-alakautta sinne, niin tässä tulee semmonen, niin kuin, missä se olisi T29 todella hyvä. Et jos se täällä olisi mun tilanteessa se, niin se olisi tosi hyvä. Ja yksi kuti ja sitten siellä meni tietty jotain rikki, eli siellä meni meidän kuski heti veivit. En tiedä minkä takia FCM ei ampunut meitä, onko se latauksen alasena vai mikä on homman nimi, mutta ei ampunut. Ja römmelliä perisuuksiin, onneksi poltetaan se. Jee! Kyllä meidän kommanderi alkoi hirvetä höökiä puhumaan heti. T4 on ampunut meiltä trackia ja 29 sitten ampui meiltä. Tämä keino. Tämä on, se alkaa olla jo oikeastaan siinä, että tämmönen niinku tämmösiä matseja ei kauhean paljon kyllä tuu, että viholliset jää yhteen nysväämään, yhteen paikkoon. Ja toinen polttaus. Mä pikkasen kirosin tässä tilanteessa, koska mulla taisi olla se tehtävä mediumilla, että polta 2. Onks sitten samantieristä vai isompaa näin, niin me oltais saatu nähtävästi tällä matsilla tehtyä se tehtävä. Jos se olisi ollut, mutta noi tankkien polttamistehtävät on näissä oikeasti niin hankalia saada, että huh. Tuurilla niistäkin pääsis, mutta en tiedä, onko mulla toista tuuria sitten tänä vuonna ollenkaan takaisin ensi vuonna. No, ei ole siinä, mutta semmoinen pikkuinen matsi Tigri kakkosella ei ole kauhean ihmeellinen ollut, mutta päästiin jotain aikaa saamaan. Miten se nyt olisi? Ja kuten on sanonut tuo sanoen, että mä mieluummin ajan nykyään tuolla Liberteellä kuin Tigeri kakkosella, koska Liberte on se tankki, minkä mä Tigeri kakkosen haluaisin olevan. Mutta se on asia kolmannessa videossa näin, niin mä kattelen teidän kanssa jotain muuta sitten joskus muulloin, mutta se on täältä eräänne sitten. Morjesh!